Tervetuloa tutustumaan kirjanpaineen tuho-alueeseen. Tällaista videota en tietenkään omassa metsässä olisi halunnut koskaan kuvata, mutta tässä sitä nyt ollaan keskellä kirjanpainajien vaurioittamia kuusia. Tämä metsätila sijaitsee Etelä-Hämeessä hyvin lähellä Uudenmaan rajaa. Ja tämä on tämmöinen tyypillinen siirtolaistila, jonka pellot on metsitetty pääosin 70-luvun alussa. Täällä on siis hyvin paljon samanikäisiä, tuollaisia 50-60-vuotiaita kuusikoita. Ja tämä kyseinen kuvio, 1,5 hehtaaria, harvennettiin 4 vuotta sitten. Ja tarkoituksena oli tietysti saada lisää kasvua sitten vielä ennen päätehakkuuta, mutta näin jälkeenpäin voi sanoa, että se harvennus oli kyllä harha-askel. Harvennuksen jälkeen nämä puut tietysti alkoi saada enemmän valoa ja lämpöä, jolloin ne stressaantui ja niiden elinvoima heikkeni. Samoin tietysti oli joitakin tuulenkaatoja, mutta ne kyllä korjattiin pois, että vain muutama runko tänne metsään jäi korjaamatta. No sitten viime kesänä, oli kuuma kesä, niin heinäkuussa näistä puista alkoi kuoriutua yhtäkkiä kaarnat pois, että taisi mennä kestävän 3 viikkoa, niin tässä oli 10 kuivunutta puuta. Ja siinä vaiheessa tietysti vähän arveli jo, että mikähän syy mahtaa olla. Ja pyysin kuitenkin asiantuntija vielä käymään täällä metsässä. No kirjanpainajahan se oli, joka oli tehnyt näitä onkaloitaan tänne nilaan. Ja ne sitten esti veden kulkemisen täällä puussa. No kuulin sitten vielä toisenkin asiantuntijan mielipiteen, että mitä tälle kuviolle kannattaisi tehdä ja päädyin siihen, että tämä nyt sitten pääte hakataan jo ennen aikojaan, koska ei oikein hermo kestänyt sitä, että olisi tässä vielä sitten ensi kesä tai seuraavakin tullut katseltu, että eteneekö se kirjanpaine ja tuho vai eikö se etene. No kun tämä hakataan tässä nyt alkukesästä tai ennen alkukesää, niin tähän tulee nyt sitten tilalle koivua ja mäntyä kuivemmille kohdille ja sitten tuonne kosteimmille kohdille pitää edelleenkin laittaa kuusta. No nyt sitten jatkossa tietysti, kun tässä on samanikäisiä varttuneita kuusikoita ympärillä, niin aika tarkasti tarkkailen tai ainakin aikaisempaa aktiivisemmin tarkkailen alkukesällä, että onko niissä kuusikoissa sitten kirjanpaineja tekemiä jälkiä ja kirjanpaineja painajan löytää vaikkapa tämmöistä kahvin poronvärisestä purusta, mitä sitten sieltä onkaloista tippuu puun tyvelle ja jää myöskin siihen puun kaarnaan kiinni. No, tämä nyt tosiaan, niin tässä tulee joitakin tuhansia euroja, totta kai tappiota, kasvun menetyksiä, laatutappioita. Osa puista, jotka olisi muuten mennyt tukiksi, niin menee nyt sitten kuitupuuksi tai energiapuuksi. Hyönteisvakuutusta tässä palstalla ei ollut ennen tätä tuhoa. No toki nyt on ja kehotan kyllä muitakin turvaamaan näitä metsänsä riskejä laajalla metsävakuutuksella. No itse sitten aion noin tulevaisuuttakin ajatellen monipuolista puulajeja täällä palstalla. Ne on myöskin turvaa sitten tulevaisuutta varten, jos joku tuholainen iskee, niin se ei sitten pääse vaurioittamaan kaikkia puita. No jatkossa tosiaan niin kehotan teitä muitakin metsänomistajakollegoita tarkkailemaan etenkin varttuneita kuusikoita aika tarkkaan, että tällainen kirjanpainatuho on nykyään hyvinkin yleinen jo Etelä- ja Keski-Suomessa ja siihen ei välttämättä tarvita edes kovin kuumaa kesää, että kirjanpainaja ensimmäinen sukupolvi ja sen sisarsukupolvi kehittyvät kyllä jo ihan normaalina kesänä ja ne aiheuttavat aika paljonkin tuhoa ilman, että edes se toinen sukupolvi sieltä varttuisi aikuiseksi saakka.